Ollaan niinku vuosia odotettu tämmöstä, että pääsis näin kova tasoiseen tonnin vetosen kisaan. Vitsi mä kyllä näytän vielä, että miten kovaa on pystyy juoksemaan. On syntynyt uusi Suomen ennätys! Tuntuu oikeastaan aika hurjalta sanoa tälleen monta vuotta, kun se on ollut tavoitteena, että parin viikon päästä mä tiedän, että pääsenkö mä olympialaisiin vai en. Mutta vaikka aika käy tässä vähi, niin mulla on kuitenkin vielä 3 kisaa, millä pystyn siihen vaikuttamaan. Paavonurmi Games, Kuortanen Games ja Kalevan kisojen tonni vitonen. Nämä olisi nyt semmoiset kisat, missä olisi tärkeää onnistua, koska panoksena on tosiaan se, että kuinka käy mun pitkän ajan tavoitteelle. Tervetuloa vlogiin! Yhdessä aiemmassa vlogissa mä näytin tosi nopeasti, miten tommonen yksi ruoka valmistuu, ja siitä tuli monta kommenttia, että saisiko tosta reseptin, niin tässä tulee nyt sitten vähän tarkempi ohjeistus, miten toi ruoka valmistuu. Että tuohon tulee niin paljon pinaattia tuohon ruokaan, niin ton nimi on totta kai kipparivuoka. Pitäis sekoittaa tää. Ihan tämmöisenä tää ei tonne uuniin mene. Mites toi uuni? Pitäisikö sen olla päällä? Sehän on ollut tässä jo heti, ja ensimmäinen ohje on se, että pistä uuni lämpenemään 200 asteeseen. Varmaan en tiedä, olisiko se yleensä silleen helpompaa, kun sekoittaisi niinku yksi asia kerrallaan. Niin se voisi ehkä olla. Silleen Mutta mä ajattelin, että tää on tässä videolla tälleen niinku viihdyttävämpi, kun voi kumoa tänne kaikki ja sitten se vaan yhtäkkiä on sekoittunut. Ja tosta noin, nyt se on sekoittunut. Nyt ollaan tosiaan Turussa. Täällä on Paavonurmi Games, Suomen kovatasoisin yleisurheilutapahtuma. Viime vlogin kisarumban jälkeen palasin siitä suoraan tekemään kovia treenejä. Viikon sisään tuli kisa Prahassa, sitten pitkät ylämäät ja sitten vielä teho 400 sitten radalla. Että tosi kova viikko oli, mutta se oli tarkoituksellakin tolleen tiivis viikko, että saataisiin niin ne kovat treenit silleen tehtyä ja sitten myös ehtis palautua niistä treeneistä ja kevennettyä sitä harjoittelua silleen, että olisi tuore mies lähdössä sitten näihin niin kuin kuun viimeisiin kisoihin. Ja silleen se kyllä ainakin itse kokee, että onnistui, että kovat treenit meni tosi hyvin ja sitten tuossa nyt kun on treenit keventynyt, niin siitä on myös tullut semmoinen fiilis, että vitsi kun pääsisi jo kisaamaan. Tarkkasilmäiset on saattanut tästä vlogilta huomata, että jos mulla on kisa-aamussa jotain rullauksia tai muita semmosia aktivointia, niin mä tykkään tehdä niitä ylämäkeen, että saa sitä kautta semmosen pienen voimavastuksen niihin sitten kanssa. Ja se johtaa sitten siihen, että aina kun saapuu jonnekin kisapaikkaan, niin mä aina vähän silleen skauttaan sitä lähimaastoa silleen, että mistä sieltä löytyisi sitten semmonen ylämäki, missä voi aamun herättelyt sitten tehdä. Ja eihän semmoista nyt aina löydy, että välillä on kisoja semmoisissa paikoissa, jotka on niin tasaisia, että ei ole niinku ylämäkiä lähimaillakaan. Ja sitten viime vlogissa, kun mä olin Prahassa, niin se jäi sitten mieleen siitä, että sieltä ei löytynyt paljon mitään muuta kuin niitä ylämäkiä, että sieltä oli vaikea löytää taas semmoista tasasta paikkaa juosta. Mutta tän kisapäivän ylämäeksi löytynyt sitten tämmönen. Viime vuonna mä muistan ehkä jossain Twitterissä nähneeni tämmöistä keskustelua vähän silleen, että minkä takia Rinnettä ei oikein laita semmosia kisoihin, missä kärki juoksee 3.32 ja sitten sieltä lefta tulee perässä, niin kyllä tulee 3.35 sillä paljon helpommin silleen. Niin siinä oli vähän silleen, että ai vitsi, että onpa hieno idea, että vitsi kun en ole itekään miettinyt tommoista. Ei se niin mene, että semmosiin kisoihin niin vaan mennään, että se on tosi kova kilpailu niistä kisapaikoista, että kuka pääsee niihin kisoihin juoksemaan. Sitten kun tulee 3.37 ennätyksellä, niin siinä joutuu jonotuslistalla aika kauas siitä, niin kuin, että ketkä pääsee siihen kisaan. Sitten siinä pitäisi käydä tosi hyvä tuuri, että pääsisi semmoiseen starttiin. Et sen takia se onkin nyt mahtavaa, että täällä Paavonurmi Gamesissa, kun on ollut aiempina vuosina vaan 8,
niin nyt sitten on tonni vitostakin täällä. Voisi sanoa, että ollaan niinku vuosia odotettu tämmöistä, että pääsis näin kova tasoiseen tonni vitosen kisaan, että siitä ei tänään ainakaan jää kiinni. Mutta olympiarankingin kannalta se ei pelkästään riitä, vaikka tekisi hyvää tulosta tänään, vaan pitää myös päästä 8 parhaan joukkoon, että saa niitä sijoituspisteitä, että sitä lähdetään tavoittelemaan. Ja sieltä tulee Rinne, erinomaisesti lähestyy kärkijoukkoa. Rinne nyt ulkokaarteessa. Kello käy, vielä on aikaa. Rinteellä matkaa maaliin, noin 20 metriä. Rinne tuo joukon jatkona, tullaan kovaa. 3.33 siitä, niin kyllä se näyttää kello käsiä ja aivan maagisia lukemia tällä hetkellä. Ja sieltä 3.35.20 on syntynyt uusi Suomen ennätys. Ja sen juoksee Joonas Rinne, Saarijärven pullistus. Vanhasta ennätyksestä oli ikuisuus, mutta tämä on tässä ja nyt. Yleisö nousee seisomaan. Miesten tonni vitosella on vihdoin nähty tämän miehen juoksu. Ja se juoksu on nopeampi kuin kenelläkään suomalaisella koskaan häntä ennen. Joo, sieltä tulikin nyt sitten Suomen ennätys. Toi on kyllä semmonen, että sitä on saanut tässä pitkään jahdata. Jonkinlaiseksi tavoitteeksi muodostui jo siinä vaiheessa, kun 2017 mä voitin mun ensimmäisen Suomen mestaruuden. Siinä kävi silleen, että meillä se kisa muodostui ihan todella hidasvauhtiseksi semmoiseksi niin kuin taktiikkajuoksuksi, että kyttäiltiin ihan viimeiseen asti. Että vasta viimeinen niin kuin 600-500 metriä niin kuin tultiin tosi kovaa, mutta siis voittoajaksi tuli joku 4 ja 10 ja siitä saatiin niin kuin kyllä kuulla median puolesta silleen aika paljon ja tuli niin kuin aika monestakin suunnasta semmoista kritiikkiä siitä, että vitsi miten surkeita juoksijoita niin kuin nämä on, että näistä pojista ei tule mitään. Ja se niin kuin kyllä sytytti musta semmoisen tietynlaisen sisuuntumisen, semmoisen kunnon kipinä vähän silleen, että vitsi mä kyllä näytän vielä, että miten kovaa mä pystyn juoksemaan. Mä taisin tuossa medialle puhua, että 2018 olisi ollut se, mutta nyt mä muistan, että se oli 2019 se kerta, kun oltiin Flagstaffissa harjoitusleirillä ja siellä me sitten päivällispöydässä puhuttiin niin kuin siitä, että toi tonni vitosen Suomen ennätys olisi kyllä semmoinen, mikä olisi niin kuin rikottavissa ja semmoinen, minkä nimenomaan haluaisi rikkoa. Jos se silloin 2017 jo niin kuin jollain tapaa muotoutui semmoiseksi tavoitteeksi, niin silloin se omassa päässä muuttui semmoiksi paljon niin kuin vielä konkreettisemmaksi, että toi on oikeasti se, mitä kohti niin kuin lähdetään menemään. Varsinkin niin kuin viime vuonna musta tuntui, että niin kuin ne ennätykseen tarvittavat palaset on niin kuin ne olemassa, että nyt vaan tarvitaan se oikea hetki, missä ne palaset sitten loksahtaa kohdalleen ja nyt se sitten tuli tuolla Paavonurmi Gamesissa. Että on kyllä ihan mahtava hieno fiilis tosta, että voi sanoa, että toi oli uran yksi isoista tavoitteista, mikä tuossa täyttyi. Ja sitten itse juoksusta mä sanoisin silleen, että se ei kuitenkaan ollut ihan täydellisesti onnistunut juoksu, että taktiikka oli vähän niin kuin rakennettu sen pohjalle, että se ryhmä tulisi pysymään yhtenäisenä sinne niin kuin tosi pitkälle asti. Ja sitten siinä se tilanne oikeastaan eskaloitui tosi nopeasti, että mä en ehtinyt oikein reagoida siihen, että se oli yhden kaarteen aikana, kun se ryhmä repesi. Et sitten kun viimeinen 500 lähti, niin mä siinä kohti sitten huomasin silleen, hetkinen, miten tässä nyt näin pääsi käymään, ja jouduin sitten imemään sitä pääjoukkoa takaisin kiinni. Mutta sain pääjoukon kuitenkin kiinni ja tultuun niin kuin hyvin loppuun. Viimeinen 100 olisi voinut tulla vielä silleen vahvemmin. Et siinä ehkä varsinkin 7 ja 6 olisi ollut semmoista, mitkä siinä olisi ollut otettavissa, jos tosiaan en olisi jäänyt noin kauas siinä sitten välissä. Ja siinä kun tultiin tosiaan sitten maaliin, niin siinä sai aika pitkään sitten odottaa siltä, että mitä tuloksia sinne tulostaululle ilmestyy sitten. Ja siinä vaiheessa, kun mä näin, että voittoaika on 34 alaosia, niin mä oikeastaan jo vähän niin kuin tiesin, että nyt se Suomen ennätys tuli. Tai olisin ollut tosi yllättynyt, jos se ei olisi mennyt sen Suomen ennätyksen alle. Mutta mua jännitti tosi paljon siinä kohti, koska mä en ollut ihan varma, että oliko mä nyt tässä kisassa 8. vai 9. Koska niin kuin mä sanoin, niin top 8 saa niitä sijoituspisteitä kisasta, että jos mä olisin jäänyt 9, ei olisi tullut sijoituspisteitä ja tää ei olisi auttanut yhtään mua siihen olympiarankingiin. Mutta olin tosiaan 8, eli tässä nyt sai hyvät pisteet sinne olympiarankingiin, mutta vielä se ei kuitenkaan riitä, että pitäisi nyt sitten onnistua seuraavaksi sitten Kuortanen Gamesissa, mihinkä me sitten matkaan seuraavaksi.
suunta kohti Kuortanetta ja teenkin tässä nyt silleen, että ajan sinne Kuortaneelle vasta tälleen kisapäivänä, että oon tässä liikkeellä silleen hyvissä ajoin, että teen vasta aamuverkan sitten kun pääsen sinne perille ja saan huoneen, missä pystyy lepäilemään silleen ennen kisaverkkaan lähtemistä. Lounaan yhteydessä sinne sitten kuvataan Ylelle pari jotain klippiä, jotain haastattelua, en mä tiedä mitä tarkalleen ne kuvaavat, mutta pyysivät mua kuitenkin sinne, että tässä on silleen ihan ohjelmaa tähän kisapäivään. Ei ole yhtään tuntunut siltä, että tavallaan se lataus olisi niinku purkautunut sinne Paavonurmi Gamesiin. Että nytkin kun tässä odottelee Kuortaneen starttia, niin tosi tavallaan jotenkin hyvin rakentuu se lataus kohti kisaa, että ei ole yhtään semmoinen niinku väsynyt sen kisan jäljiltä niinku henkisesti. Eli ennätysjuoksun perään sitten uran toiseksi nopein juoksu ja ensimmäinen 3.36. Tämä oli kyllä tosi hyvä viikko. Toi meillä Kuortaneen kisa oli semmonen, että meillä noi väliäät ei ollut siinä mitenkään hirveän kovia, että siltäkin osin on tosi tyytyväinen, että sai sitten viimeisen kierroksen juostua tosiaan niin kovaa, että ehti tommosiin koviin aikoihin. Mulla päivän vire ei tuntunut ihan niin hyvältä kuin mitä se oli Turussa, että mulla varsinkin 3. kierroksella oli vähän semmonen heikompi hetki menossa, että piti pikkusen vetää henkeä, että sai säilytettyä itselle sen loppuvahvuuden. Mä näin siitä, että Irlannin Doyle lähtee kärjestä vähän repimään eroa ja siihen olisi pitänyt pystyä vastaamaan, että olisi paremmin saanut taisteltua sitä voitosta. Mutta mulla oli siinä kohti just semmonen fiilis, että jos mä nyt tohon lähden, niin sit mulla saattaa viimeinen 100 metriä kyllä katketa aika pahasti. Ja on kyllä myös iloinen siitä, että mä pystyn tunnistamaan ton fiiliksen, että toi on yleensä mikä löytyy siinä kilpailukauden edetessä se tuntemus sitä omasta jaksamisesta. Mutta nyt on 2 kisaa juostuna niistä 3 kisasta, mitkä mä video alussa mainitsin. Ja molemmat vielä onnistu silleen niin hyvin, että ne paransi mun olympiarankingia. 1 kisa on jäljellä, se nähdään ensi vlogissa. Oikein paljon kiitoksia super thankseista. Paina tykkäys, tilaa kanava ja ensi vlogissa sitten selviää, että päästäänkö olympialaisiin. Kippari kuittaa. Joo. Päivän vinkkinä on nyt semmonen, että jos on tarkoituksena lisätä kuvaan joku semmonen efekti, joka tuottaisi siihen ympäristöön valoa, jos se olisi niin kuin oikeasti siinä, eli joku tämmönen kirkas elementti, niin silloin sitä tulee aina pikkusen parempi, jos saat siinä kuvaushetkellä jo silleen niin kuin aitoa valoa siihen kuvaan tehtyä. Nämä on pikkusen pieniä nämä mun valot, mutta katsotaan mitä saadaan aikaiseksi.